Hyvissä ajoin tulin tänään tänne Vynniin. Oliko 1,5 leveliä pelattu? Kävin hakemaan lipun, niin sain jonotusnumero 254. Ja silloin oli jonossa 70 menossa. Eli kauheet jonot täällä. Nyt on jonkun tunti 20 minuuttia täällä ootellut. Nyt on 170 menossa tuolla jonossa. Nyt vielä joku 80 ennen minua. Tää on aivan tukossa. Eli yhteensä siitä, kun tulin tänne, niin varmaan joku 2,5 tuntia kestää, että pääsee pelaamaan. Tää on näköjään tää vikapäivä nyt pakattu ihan täyteen porukkaan. Ja nyt on näkynyt jo naamatuttuja, hyviäkin pelaajia täällä yllättävänkin paljon tänään jo. Että on tänne nyt eri tavalla vikapäivänä ollut kiinnostusta tähän turnaukseen. Mutta odotellaan nyt vielä hetken aikaa, että nyt siellä on 400 on Big Blindi nyt tällä hetkellä, kun alkoi uusi taso just tossa. Et kyllä siinä nyt varmaan jonkun 40-50 blindia saa vielä sitten, kun pääsee pöytään. Et odotellaan vielä, kohta päästään pelaamaan sitten. No niin, päästiin turnaukseen. Vajaa 2 tuntia siinä piti jonottaa, että päästiin, mutta saatiin 20 kilon pino siis. Siinä oli just 10 minuuttia jäljellä leveli, missä oli 400 big blindia. Nyt vaihtui sitten, äskeinen leveli oli 500. Eli saatiin kumminkin se 40 blindia siihen pelaattavaa. Pikkupoteilla 20 kilosta nyt 30 kiloa saatiin tuossa reilussa tunnissa pino nostettua. Aikamoista sekoilijaa siinä kyllä oli heti tuossa pöydässä. Toka jakoi joku paino siitä UTG plus ykkösestä Open Soveen noin 40 blindia. Ja muutenkin aika kyseenalaista tekemistä taas näkynyt parilta kaverilta pöydässä. Että vaikuttaa ihan hyvältä. Nyt ollaan jo ruokatauon jälkeisellä tauolla täällä Vynnissä. En kerennyt ruokatauolla päivittelemään, kun kävin evästä hakemassa tuolta vähän kauempaa. Ennen ruokataukoa niin viimeinen käsi oli ihan mielenkiintoinen. Siinä oli meidän pöydässä ihan hirveä kala. Se oli maksellut jotain 50 pb soveja niin pre-floppia akka 6 offarilla. Se otti millä vaan niinku kiinni flopin. Ja makseli isoja allin ja makseli pimeänä jotain 15 pb puskuja ja teki ihan kaikkea päätöntä koko ajan. Se oli muutaman kerran vedely ohi ja välillä sillä oli aika isokin pino pöydässä. Ja se muutti vähän asetelmia koko ton pöydän suhteen. No sit viimeinen jakoinen ruokatauko, niin jaon alussa minulla oli 50 blindia merkkiä, sit tällä kalalla 60 blindia. Ja sit kuka tulee pottiin osallistumaan, vanhempi herrasmies, niin hänellä oli sitten 20 blindia. Me avasin UTG:stä tarkoituksella 3x, että saisi eristettyä vähän muita pois, että pelkästään kalaa mukaan flopille. No kala maksokin keskeltä sitten. Joo, mulla oli kurkoakka offeri. Sitten takaa 20 pb pappa survoo. Se pappa oli välillä vähän löysemmin pelannut mitä tommoset normaalipapat, et ei mikään semmonen ihan perusnitti ollut. No sit me katsoin suunnilleen pinoja, just mulla on 50 pb noin, kalalla 60 ja papalla 20. Sit me tiesi, että kala tulee ottamaan enituulla sen kiinni joka tapauksessa, niin kuin se oli ottanut tähän asti ennenkin. Ja me laskeskeli, että me joo, että on ihan 100-0 niin kuin koon kuulla kalan rangee. Ja me sovesi siihen papan 20 pb soveen päälle sit se 50 blindia. Käytännössä pelasin sitä kalaa vastaavaa, että vaikka me kalaa voitetaan, niin me tehdään 10 blindia siinä profittia. Ja sit päästään free rollaamaan sitä pappaa vastaan. No kala snappasi totta kai takaa 60 pb pinolla.
Siellä oli normaali vahvempi käsi, siellä oli Kalle jätkä suitti nytte. Mut dominoitiin siis sitä kättä, sitten papalla oli naula jätkä offari, eli oli suht hyvin vielä hengissä nuo meidän kortit muutenkin. Floppin mummo, riverin toinen mummo, ja siinä noustiin sitten hyvin. Averaki oli joku reilu 40 kiloa varmaan ja noustiin 125 kiloa sitten ruokatauolleen. No sit heti ruokatauon jälkeen, siinä oli yksi tuttu pelaaja, ihan hyvä pelaaja, kenen kanssa Riossakin tuolla nyt pelannut samoissa pöydissä, ja se tunnisti minut heti ja moikkasi. Ja se on aika hyvä aggressiivinen pelaaja, se oli isolla pinolla sit kans tuossa meidän pöydässä. Ja heti ruokatauon jälkeen, olisiko toinen käsi ehkä, niin se avasi jostain edestä tai keskeltä sieltä. Tuli tyhjänä minulle BBC, kongi 9 offarilla puolustin. Floppi tuli 3-9 kongi kahdella ruudulla. Se jatko siihen. Me tuli ehkä jonkun 4x siihen kylkeen. Se otti. Turni tuli sitten pata vitonen, eli käytännön blankko. Eli boardi oli 3-9 kurko kahdella timantilla ja sitten pata vitonen turniin. Meillä on jonkun 2/3 pottia turniin, se otti sen. Ja ruutu kutonen tuli riveriin, täytti väriin. Mietin jonkun aikaa ja sovesin reilun potin siihen. Se oli jonkun 2-3 minuuttia tankissa ja makso sen ja mukkas. Todennäköisesti siellä on ollut AK-timantilla, AA-timantilla, joku tämän tyyppinen käsi. Siitä noustiin sitten todella hyvin. Varmaan joku yli 4 kertaa averake siinä vaiheessa. No nyt averake on jotain reilu 90 kiloa ja meillä on joku 250 kiloa suunnilleen. Käytiin ehkä 300 kilossa, mutta oikein hyvä tilanne. Tänään vielä pelataan ilmeisesti 2 tuntia nyt tauon jälkeen. Niin toivotaan, että päästään kakkospäivälle ja katsotaan päivän päätteeksi vielä tilanneen. No niin, se on vynni. $1,100 yksi C-päivä taputeltu. Siinä oli jo megan taku ja se nyt ylittyi jo tämän päivän pelaajilla. Tänään tuli jotain yli 1200 pelaajaa mukaan. Et ihan hyvä potti siihen kertyy 3 aloituspäivän osalta. Ei vikoilla leveleillä tullut mitään ihan superjännää. Siellä taas kalat rupes väsymään pitkän päivän päätteeksi ja hölmöilivät itseään pihalle erilaisilla tavoilla taas. Mut ei omalle kohdalle mitään superjännittäviä hanskoja tullut tuossa vikoilla tasoilla. Huomenna sitten jatketaan ja pinoakin on tosi hyvin, että pussitin 432 kiloa ja averake on 154 kiloa. Hyvä lähtee huomiseen. Muistaakseni huomenna pelataan loppuun. En ole ihan 100 varma, että olisiko voinut olla 3. päivä, mutta muistelisin, että ei. Jes, mennään Venetianin kautta. Siellä on taas miehemme ompuringissä, niin siitä kautta käppäillään kämpille.
so. Take control, please. I like the idea that Trevor's thought on the process on this is really good, which is that why have good hair when you have awesome hair? Yeah. I think you keep it platinum. Really, to the summer. I think I will. And like, just go. I think I'm going to. Okay. That's the name of his solo. I'm actually platinum. So I'm going to. I stick with this more of the Old Dominion coming up. CMT After Midnight will return next. So Firestone's got a question for all you truck owners. You ever wonder why trucks get so...